Kyllä viime matsissa todella paljon dirtballi ja greenballi. Oikein harmittaa, että loppu niin lyhyä. Ei se nakers. Eikä se ollut dirtball, joka aiheutti kuolema. Monumentti on valmis. Hyvä, että tuli tuotettu. Ei mene mahdollisuus hukkaan. Ei, täällä on tämmöisiä petollinen kivi täällä alakerrassa. Mä voin sanoa etukäteen, että sen ali ei pääse. Aha. No! Pakotettu itsemurha. Ai. Ai. Noin. Tähtäilee. Kyllä. Niin, aivan sopimatonta. Se on kuullut tähtäille. No! Oli next weapon. Okay. Oli sitten sellainen keskustelu. Otetaanpa uudestaan. Noni. I see your point. Sieltä. Mä näytti ihan laukusta. Joo, kuule tuota. Nyt ois tuota tarjolla tällaista. Noni. Kumpikin voittaa 1-1. Se oli sellainen. Ja. Ai. Ai. Taas tää Fibonacci, tuota, sieltähän se tulee. Puhutaas taas muuta tästä. Hän se liian lähellä kuukkotappelu. Ei nyt tule kuule napalmitappelu. Ja tällaista. Kyllä saa niinku rautalangasta vääntää, kun uskotaan. Sittenkin jää vähän spotin. Ai. Kovin on vakavaa nyt. Laitetaan suoja bunkkeriin konekiväri paikalle. No niin. Sellainen. Näinhän se piti mennä. Ei. Kamala ajojahti. Ei päässyt. I have an antidote. Niin. Siinä sulle. Tällaiseen linjaan lähdetään.
No. Ei voisi osoitella. Hyvien meni kaikki laaset. None of this. Nyt puukkoa. Latailin piknukea. Kylläpäs vähällä selvisit. No! Noni, ei taksi lähde. Ei kyllä jätti. Perikunta saa haastaa oikeuden. Kuinka monta laaseria sulla on löytynyt nyt näissä matseissa? No, okay. Sit haeta sitä. Ai. Miehekäs lopetus. Se oli. Olisi vielä miehekkäämpi, jos se olisi osunut. Nyt tulee köyhän miehen kaussi. Siinä piti olla suoja. No, ehkä siinä. Haluu kotiin. Ja laittaa ovilukko. No niin. Mä ymmärrän, että tässä nyt demonstraatio taas meneillä. Oh! Häsekin muista. Ei, olisi vaan pitänyt pidättäytyä siinä riflessä. On turvallinen. Ei voi ampua itseänsä kovin hyvin. Selvä sitten. Se oli vaan ihan hyvä asia. Se on helpotus tässä vaiheessa. No. Kurkkaa. Kurkkaa. Nyt ei sit tuota... Niin mä teen tän tilanteen sulle selväksi heti ensi salkuun. Älä nyt! Kaviin on vaarallista taas. No! Lopu.
Meidän taas se kukkapenkkiä katsomaan. Loppu se tyrannia ens alkuun. Minne meni? Katso minne minä menin! Voi ei! Taas hirveä paikka, se oli täynnä miinoja. Vahingossa oli sotkan päällä. Ulmahti. Katoamisten. No niin. Oliko puhuttua suu puhtaaksi? No nyt se on. Onko asia selvä? Ai, kovin on kyllä vastuutonta. Ei! Täällä olisi todella paljon miinoja lattialla. Mitä teet? Mitä teet? Jaas. Mitä sinä teet? Voi hei Markus. Sä oot aloittanut ydinsodan. Tiedät, että tässä ei voittaja. Ei! Se on kyllä niin avuton kasa aseita nyt. Ei. On huono tilanne. Todella huono. Ja on huonot aseet. Ei väärä ase. Nyt kyllä hukka perii. Ei, kun en mä tiedä mitä tässä on tarkoitus enää tehdä. Ota tollanen vaikka. Niin kun. Joku kausin jälkipikseni puhdus. No niin. Mitä sanoitkaan? Oliko tällaista? Tollaista puhetta. Kaivetaan sut ulos sieltä. No. Sinne. Sohita. No niin. Ai. Olin taas off screen, en enää. Niin. Oi. Ai. Se kamalaa! Näinkö se kaikki loppuu? Katsos, mikä se nyt siihen jäi?
jälkipikseli, ota. Ota jotain. Jostain nyt kuoli. Älä ammu. Katoavaista. Sinut tuli pohjalle asti. No. Ei. Palkkiot päälle. Saman tien. No omani etukäteen, niin ei tosi hävittää niin. Ai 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 ai. Nyt tulee. Nyt tulee Gaussilla. Oi, mitä täällä tapahtuukaan? Niin. Pidähän paras. Ei. Kovin on vaarallista taas. No. Olkoon te missilän aikakausi. Kyllä niin turha. No! Ei. No niin, sit puhutaan. Tähän loppuu. Ei, mitä tänne? Ei fäni toiminut Gaussia vastaan. Eiköhän se ole siinä. Eiköhän. Huhhuh.